Unboxing-aika. Sandbergia taas jälleen kerran. Yllättäen. Mutta me ollaan varmaan kaikki samaa mieltä siitä, että mun videoiden äänenlaatu, varsinkin kun mä täällä kotona kuvailen, niin on mitä on. Mutta nyt niin kuin näette, niin, niin äänenlaatu tulee varmasti muutos ja toivottavasti parempaan suuntaan. Sandberg on tehnyt kotistudioon periaatteessa tarkoitettuja mikrofoneja ja niihin sitten sopivaa tämmöistä filtteriä sitten vaimentamaan tai parantamaan sitä ääntä entisestään. Mutta nyt mulla olisi tässä näin Sandbergin ensimmäinen kunnollinen mikrofoni. Ja todellakin ne puhuu, että tämä olisi studiotasoinen. Tarkoitus näillä on periaatteessa tarjota tuki pelistriimaajille, mutta sitten myös mainitaan, että yleensäkin siis myöskin videotuottajille, mikä ilmeisesti minäkin olen. Tuommoista vei, että tässä sanotaan, että tämän nimi on Studio Pro Microphone USB, eli USB-liittimellä menee kiinni. Joten tämän saa lähes kaikkiin laitteisiin, miksei myös mobiilin sitten jollakin adapterilla, ja sehän olisi tarkoituskin, koska mä useimmiten kuvaan suoraan puhelimella, niin olisi hienoa, että mä saisin tämän siihenkin kiinni, mutta kyllähän sen sitten sen äänen voi myös käsitellä erikseen tietokoneen kautta tulevaksi. Mutta avataan ihan ensimmäisenä jo tämä mikrofoni. Katsotaan tästä ensiksi. Luetaan. Täällä on suomen kielellä teksti. Sandberg Studio Pro USB-mikrofoni on mainio mikrofoni vaativille peli- ja videotuottajille huippulaatuisen äänen tallentamiseen. Valmistettu lujasta metallista ja kiinnitetty kestävään metallijalustaan, joka pysyy tukevasti pöydällä. Tämä on hyvä, tässä on tämä jalusta mukana. Et yleensä kun näitä NS-studiotasoisia mikrofoneja on nähnyt, niin nehän on kiinnitetty jonkunnäköiseen erilliseen jalustaan, ne on jossakin lampun varressa ynnä muuta kiinni. Ja mä varmaan itsekin laitan tämän johonkin sen kaltaiseen, ellei tämä nyt sitten hirveästi vie pöydältä tilaa ja tämä tulee sopivalle korkeudelle. Et se riippuu, mutta joo, se on ihan hyvä, että jos ei vartta ole, niin tässä on mukana. Tässä on sitten mukana jalusta. Sitten jatketaan. Yhdistä se tietokoneeseesi USB-portin kautta ja se toimii välittömästi ilman ajurien asennusta, mikä on aina hyvä. Sisältää suoran kuuloken liitännän ja äänenvoimakkuuden säädön mikrofonin signaalin reaaliaikaiseen seurantaan ilman viivettä. Okei. Tässä on siis äänenvoimakkuus ilmeisesti siis kuuloken liitännän. No, katsotaan sitä, mitä se tarkoittaa. Sen tila voidaan myös vaihtaa toimimaan lisä USB-äänilähtönä. Mykistystoiminto LED-merkkivalolla. Eli tämän voi sitten mykistääkin, esimerkiksi jos sä pelaat tai striimaat ja sä et jotain tiettyä juttua halua sitten tuoda lähetykseen, niin sä saat sen ilmeisesti sitten vaan napauttamalla kiinni. Se on ihan kätevää, ettei tarvitse mitään softaa rupea painelemaan. Tai softassa rupeaa painelemaan mitään mykistyksiä, että se olisi tässä itse laitteessa. Joo, tää on muuten melko mitään puhumaton. 5 vuoden takuu tulee kuitenkin, että jos sä ostat tän Sandbergin, niin se on aina hienoa, että niissä on tää 5 vuotta ollut niin kauan kuin mä muistan. Täällä kerrotaan, mä laitan nää speksit kyllä sit tähän niinku erikseen johonkin kohtaa videota, niin näette ne. Tässä on USB-kaapeli 1,2 metriä. No kyllä se varmaankin riittää. Ja pitää vielä kokeilla sitäkin, jos se sitten USB-jatkoonkin menee, niin ei tarvitse sitten sen kanssa taistella, että jos pituutta tarvitaankin enemmän. Max Sound Pressure Level 120 desibeli. Okei. No mä en ole mikään ääniasiantuntija. Mä en pysty näistä hirveästi sanomaan, mikä nyt on hyvä tai huono, se selviää lähinnä mun tapauksessa kokeilemalla, ja niinhän me tehdäänkin. Mutta joo, speksit tulee myöhemmin tähän ruutuun, johon kelle jo nytte. Mutta siis pistetään paketti auki sit vaan, tästä se ilmeisesti aukee. Tää avataan sivut tai... Kyllä. Jaha.
tulee tämmöisessä omassa pienessä paketissaan vielä sitten erikseen vai? Ahaa. Joo, okei. Otetaan se tietysti nyt pois. Sitten tuli tämmönen laatikko, missä on jotain aksessoreita. Okei. Ja muuta ei täällä sitten enää oo. Uskotaan se tonne. Otetaan nää tota aksessoriiset, eli lisäosat tai jotkut mahdolliset. Onkaan täällä se jalka sitten. Et sitä ei, se ei ole kiinnitetty. Juu, se ei ole kiinnitetty tuohon mikrofoniin, se tulee tässä erikseen sitten. Tää on sen verran painavaa tavaraa, että tota, siitähän tässä on kyse. Ja onko tässä sitten, nämä on umpinaisia tämmösiä tota, näitä on kiva availla joku. Ei näytä aukeavan. No. Joo, täällä on näitä kiinnikkeitä sitten. Tää ei vielä kerro mulle mitään. Noin. Sitten täällä on tää isompi. Täällä on sitten se metallijalusta. Siinä on tämmönen muovipinta kyllä päällä. Mut tota. Joo. Ja tää siis ruuvataan ilmeisesti tohon. Ja noin. Mä varmaan teen tän väärin, koska mä en oo tota ohjetta vielä kattonut. Mutta tota, ohjekirja tulee myös. Ja sieltä löytyy tärkeimmät kielet, jopa suomi. Joo. Selvä. Hyvä on. Ja sit me mennään tähän mikrofonin kimppuun. Tää on aikamoinen loota. Siinä on tämmönen muovisuoja. Missä on, joo, siellä on tommosia. Ja täältä sitten tuotteen pitäis vaan ponksahtaa, mut no, tuleehan sieltä. Ei se nyt ihan kiltisti halua sieltä vieläkään tulla. Tässä oli vaan tommonen tukipahvi. Siinä ei oo mitään ihmeistä. Miten me saadaan täältä pois? Anteeksi, että oli pois kuvasta, mutta tää on, no niin, se oli vaan tarpeeksi kireenä, että pyörit tuolla. Joo, siinä on tota noin heti kuulokeliitäntä, mistä tuossa oli mainintakin. Ja sitten on äänenvoimakkuus, mutta onko tämä äänenvoimakkuus nyt siis tota, ei kun itse asiassa tässä voi valita, että se on tän, onko se monitor, kun se tarkoittaa sitä, että se olisi niin kuin nyt äänenvoimakkuus tässä mikissä. Se ilmeisesti tarkoittaa sitä, ja sitten täällä on mute. Eli se niinku, mitenkäs se toimii? Jaa, ilmeisesti vaan, tämä on myös painike, tää menee niinku sisäänpäin. Joo, tämmönen möhkäle. Tämä on ilmeisesti jotain metalliseosta tämä, mutta tota, se on samaa kuin tää on täältä pohjasta, mut tässä päällä sit on tossa jalustassa niin tommonen tommonen tota muovi. Tämäkin, mikä filtteri, mikä tämä nyt sit onkaan, niin on kans metallia. Ja vaikuttaa todella niinku laadukkaalta möhkäleeltä. Ja näyttää just siltä, kun niin sanottu studiomikrofonin kuuluu näyttääkin. Mikä on sit taas, tuo sitä uskottavuutta. Okei, mitenkäs me saadaan tää nyt sit tohon jalustaan kiinni, jos me nyt se halutaan tässä videolla siihen laittaa. Miksei haluttaisi? Se puhuu tuossa ohjekirjasta jostain tota, että tässä pitäisi tulla vielä, joo, siellä on vielä yksi paketti. Mä vähän ihmettelinkin, kun tuossa mainittiin nimenomaan tämä mainittiin, niin tota, se on siellä ja sitten täällä on vielä lisää. Täällä on itse asiassa tää USB, no niin, USB-kaapeli löytyy myös. Siinä on vaan teippi, mutta tiukka teippi, noin. Ja tää on 1.2 ja se on ihan tavallinen laite USB niin sanotusti. Joo, hyvä. No sitä me ei ole, että nyt rupeaa availemaan. Oho. Voiko tää muuten, niin joo, aivan. Täällä on tuo USBn tuota noin niin liitin, että tota,
se haluaa sen jotenkin. Se haluaa, että se ruuvataan tähän. Tähän ja se menee tuolta välistä. Mutta tota. Joo. No mä en sitä nyt rupea tässä videolla näyttää tarkemmin, että miten tää tehdään. Se tuossa ohjeessa näytetään hyvin yksinkertaisesti kuvina kyllä, että miten sen sit saa tohon ja missä järjestyksessä ja niin päin pois. Se on helppo laittaa, mutta mä en nyt tuhlaa siihen tän videon enempää aikaa. Mennään saman tien nyt tähän filtteriin. Tää on tämmönen, mikä laitetaan tuohon varteen tiettyyn kohtaan ja tuohon niinku mikrofonin eteen tavallaan, että se vähän eristää sit erilaisten häiriöäänien läpipääsemistä. Tämän nimi on Pop Filter for Microphone. No tietenkin se on, joo. Mutta sen ihmeellisempää nimeä tällä ei ole. Nämä muuta kummatkin on sitten e-sport equipmentia. Sandbergin tämmöistä niinku ammattilaispelaajille tarkoitettua tämmöistä tuoteryhmää. Täälläkin lukee suomeksi. Missä se on siinä? Se on tuossa jopa. Pop-filtteri vähentää äkillisten ilmavirran muutosten mikrofonissa aiheuttamia häiriöitä. Joo, kyllä mä sen ihan oikein luin, mutta se on vähän oudosti. Okei. Täydellinen äänitallenteiden laadun optimointiin ja antaa sitä paitsi mukavan lisän kotistudiosi sisältöön. Aha, selvä. Helppo kiinnittää mukana tulevaan varteen. Luja metallirakenne. Eli ilmeisesti, koska tämähän nyt on, tämä osa ilmeisesti on kääntyvää semmonen, mitä nähdään useinkin näissä, niin tämä ei varmaan ole sen kummosempi. Mites me saadaan tämä auki, täältä. Tuossa mainitaan vielä, siellä on yksi tommonen pop-filtteri ja sitten on yksi metal arm. Jaha, se tarkoittaa näin ilmeisesti minkä saa mutkalle vartta. Ilmoitaanko tässä, mikä sen koko on, mut ei. Max opening of mounting clamp, 38 mm. Joo, selvä. Nyt sit yritetään saada tää täältä auki, joten kuten epäsiististi. Kyllä olisi kiva, että nämä paketit jää ehdeksi, mutta no joo. Täältähän se sitten tulee, se ei sen ihmeellisempi ole. Kaikki ilmeisesti on samassa. Kaikki oli jo samassa pussissa ja valmiiksi koottunakin, ettei täällä ole mitään sitten ihmeellistä. Jaa, tää on muuten metallia tää filtteri. Niin kuin kuuluu. Tää on metallia. Mä en tiedä, onko se hyvä juttu siinä kohtaa sitten, jos se taittuu. Mut yleensä mä oon nähnyt, että nää vähän enemmänkin sellas niinku kangastyyppistä, mutta tää on metallia. Ja kyllä se varmaan toimii ihan samalla tavalla, miksei toimis. Se voi vähän ehkä kirkastaakin ääntä jonkun verran. En sitten tiedä, koska mulla ei ole ikinä itselläni ollut käytössä mitään tällaisia vehkeitä. Ja niin kuin on sanonut aikaisemmissakin videoissa, niin mulla äänenlaatu on sen kaltainen ollutkin näissä videoissa. Mutta mä veikkaan, että nyt tulee muutosta sitten tämän satsin käyttöönoton jälkeen. Joo, tuolta se sitten ruuvataan ja laitetaan siihen mikrofoniin omaan jalustaan tai johonkin muuhun kiinni, jossa me saadaan se siihen mikrofonin eteen, että se mikrofoni jää tänne taakke. Ja sitten periaatteessa me puhutaan niin kuin tuosta filterin kohdalta. Se on tämä tuotteessa, se on tämän tuotteen idea. Ja tää nyt sitten taittuu ja menee mutkalle niin virusti joka kohdasta, että ihan kiva. Ja säätövaraa sitten on, ja tää ei tosiaan enempää tarvi varmaankaan esittelyä. Tää on kyllä yllätys, että se oli metallia kokonaan. Nyt ihan kokonaan on metallia, no ei se haittaa, se mielenkiintoinen lisä. Ehkä siihen voi jotain filtteriä laittaa sitten lisäksi, jos sen näkee tai kokee, että se ei ole tarpeeksi hyvä, niin siihen sitten teippaa jotain
vielä päälle. Mutta joo, tämmösiä tuotteita mulla olisi nyt sitten ja sitten pitäisi katsoa vaan, että miten alkaa tuotteet toimimaan seuraavissa videoissa. Joo. Kiitos kun katsoit ja toivotaan, että video alkaa tulla taas vähän enemmän ja nopeammassa tahdissa. Kiitos ja näkemiin.